Se on sunnuntai ja Walesin MM-rallin päätöspäivä. Jari ajaa luokkansa ylivoimaisessa johdossa ja MM-tittelinkin on vielä pieni mahdollisuus. Se tosin vaatii, että Nasser putoaisi syystä tai toisesta kaksi sijaa alaspäin päivän aikana. Heti aamusta annoimme kuskina toimineelle Juusulle vastuuta suunnistuksen saralla. Tarkoituksenamme oli matkata suoraan Kinmelparkin erikoiskokeelle, mutta syystä tai toisesta Juuso halusi harrastaa hieman walesiläistä maaseutumatkailua. Jarin hyvä vauhti jatkui myös Kinmelparkissa, mutta niin myös valitettavasti Nasserinkin. Heti Jarin vedon jälkeen hyppäsimmekin autoon ja lähdimme ajamaan kohti Landudon maalia. Matkalla seurasimme kuumeisesti sillä aikaa ajettavien erikoiskokeiden tuloksia ja emme oikein voineet muuta kuin jännittää, että kuinka äijän käy. Saavuttuamme kerrankin ajoissa edes johonkin, päätimme käyttää ajan hyödyksemme ja tutustua niin paikallisiin nähtävyyksiin kuin kupikulttuuriin. Kevyen kulttuuriannoksen jälkeen Jari ja Kaitsukin liittyvät seuraamme Landudnoon. Tulokset olivat nyt selvillä ja Walesin MM-rallin voitto saatiin Mikkeliin. Valitettavasti Nasser piti kuitenkin oman sijansa ja MM-tittelin voitto jäi vain muutaman hassun pisteen päähän. Jari, onnittelut voitosta. Kiitos. Miten tämä viimeinen kisapäivä meni? No ihan loistavasti, että koko ralli oikeastaan ollut hirmu hyvin hanskassa, että päätettiin muutama pätkä, missä hyökätään ja ne onnistu täydellisesti, ne, että saatiin niin kuin kasvatettua ero takana oleviin sellaiset, kun sitten niin kuin ottaa huonot paikat hiljaa ja tänään nyt kun ruisailtiin ihan, että päätettiin, niin kuin, tai oikeastaan eilen kun pimeä tuli, niin päätettiin niin kuin hiljentää vauhtia ihan selkeästi ja ajeltiin hiljaksi maaliin. On niin paljon tukijoita, ketkä on vuosia ja vuosia tukenut mua ja ollut mukana tässä hommassa. Et tietysti kyllä mä olisin itsellenikin sen mestaruuden halunnut, mutta kaikkein eniten niin kuin lojaaleille sponsoreille ja ystäville, ketkä on auttanut vuosia ja perheelle, ketkä on uskonut hommaa. Mutta ei se, nämä on niin pienistä asioistakin, aina joskus onnistuu, niin kuin nyt oli ralli, missä ei ole mitään probleemia, se vaan niin kuin menee, kun kaikki onnistuu niin kuin suunnitelmien mukaan. Ja sitten sulla voi olla 2 vuotta, että mikään ei onnistu millään tavalla. Että lähellä oli, mutta hieno voittaa tämä ralli ja nyt on hyvä mieli siitä, ei mitään. Jarin oli nyt aika ajaa Fordinsa kauden viimeistä kertaa estraadille, jossa hän vastasikin illan jännittävimmästä alastulosta. Yeah.
Walesin MM-ralli on nyt tältä erää nähty ja meidän on aika suunnata kotiin. Upea kisa Jarille ja Kaitsulle, vaikka titteli jäikin vielä odottamaan. Me haluamme nyt omasta puolestamme kiittää kaikkia ohjelman tukijoita ja katsojia, koska ilman teitä tämä olisi vain ollut yksi rymyreissu muiden joukossa. Chasing Ketomaa, The New Chase, tämä on vasta alkua.